huomenta oppilaat ja tervetuloa uudelle 7-luokalle. Hyvää huomenta! No niin, nyt me aloitamme siis uuden lukuvuoden. Sisään! Ai hei, tervetuloa! Minä voisinkin kertoa, että teille tulee uusi oppilas. Hei, olen Rachel. Hei Rachel, tervetuloa luokalle. Ja tässä on ilmeisesti hänen... Äitini. Niin, äiti. Sinähän voisit istua tuolla Monan kanssa, hän on tuolla takana. Okei. Heippa! No niin, menen vain istumaan. Oot sä Mona? Joo, moi. Tervetuloa. Anteeksi, toi on kamala pissis. No niin, rauhoitutaan nyt. Nyt aloitamme uuden lukuvuoden ja minä voisin nyt jakaa teille kirjat. Auttaisiko joku minua? Minä voin. Joo, Rachel, jakaisitko kaikille kirjat? On näitä paljon. Joo, niitä on muutama, kun meillä on pari oppilasta täällä. Venkö minä opettaa kirjaa? Niin, ja minäpäs kerron sillä aikaa, kun Rachel jakaa kirjoja, että tänä lukuvuonna onkin uudet säännöt tullut. Nimittäin, koulussa on enää laitonta ostaa karkkia, joten karkkiautomaatit on poistettu. Välitunneilla ei poisteta koulun alueelta todellakaan, vaikka ennen niin sai tehdä. Mutta nyt olemme päättäneet rehtorin kanssa näistä uusista säännöistä. Ja meillä on alkanut myös kiusaamisen estämisen kampanja, eli KPP, eli estäkää kiusaukset. Kukaan ei kiusaa toista ja me pidämme siitä opettajien kanssa huolta. Mutta nyt kello alkaa olla paljon, joten annan teille läksyksi sivun 11. Lukekaa se huolella. No niin, voitte mennä välitunnille. Opettaja, Niin? sinulla ei taida olla kirjaa. Voi hyvänen aika. No, minä käyn hakemassa opettajan huoneesta välitunnilla. Kiitos Rachel paljon, saat plussapisteitä. Hei, siis te taisitte olla Riina ja Mona. Joo, moi, sä oot siis Rachel. Joo, uusi. Hei, mistä sä muutit tänne? Mä muutin Euroopasta. Wow, siis mistä päin Eurooppaa? Me kaikki asumme Euroopassa, mutta siis... Joo. Siis, eiks tää olekaan Lontoa? On, mutta Lonto on Euroopassa. Ai, no mä unohdin. Siis mä muutin Suomesta. Wow, miten sä puhut näin hyvin? Sillä niin että... Siellä opetetaan. Wow, vähän siistiä. Hei, tiedätkö, mä oon ihmetellyt, että mikä se suomi oikein on. Mä en koskaan kuullutkaan. Voitko kertoa sit meille? Okei, mut mitä noita on? Joo, siis toi on pissisten kuningatar. Mitäs meidän pikkukakrut täällä tekee? Siis. Tiedättekö, mä en tosiaankaan ymmärrä, miten te kehtaatte näyttäytyä ton näköiseen täällä. Niin, miten te kehtaatte? Ja miten sä kehtaat olla vielä lila? Ei, nyt ei puhuta siitä. Mie en siis taju teitä. Minkä... voi hyvä aika. Teitä tullaan kiusaamaan yläasteella silloin, kun minusta tulee kuningatar. Tulkaa sissit! Sattuiko? Mä oon ihan okei. Joo, toi on siis se pissisten kuningatar. Kamala tyyppi. Mutta ei sit kannata välittää, se vaan esittää. Yrittää olla kovempi kuin muut. Onks noin bambupuita? Joo, ne on semmosia lontoolaisia peruskasveja, kasvaa pitkin meidän koulun pihaa aina. Kiva. Joo, tästä tulee kohta viidakko tästä pihasta. Hihi.
Hei, mä näin, mulla on ton pyörän tuolla. Hehe, tai sen. Joo, tää on aika iso paikka. Bussi ajaa sun päälle! Juokse, juokse! Onks musta jotain vikaa? Mä en nyt tiedä, kun... Toivottavasti Rachelista ja siitä Karvakorvasta tulisi mulle hyviä kavereita. Mut minkä takiakohan ne pissikset hyökkäsi just silloin, kun mä olin siinä? Toivottavasti ne ei ala kiusaa mua. Onkohan musta jotain vikaa? Pitäisikö mun vaihtaa tyyliä tai jotain? Käydä kampaajalta tai jotain? En mä tiedä. Ei mulla oo kyllä paljon vaatteitakaan. Vaan jotain sälää. Mä voisin kokeilla huomenna tätä. En mä tiedä. Mitä vikaa minussa mukaan on? Uusi oppilas. Eti kiusattuna. Siis, enhän minä vielä kiusattuna, mutta kehtaa näyttäytyä. Miten mä voin sanoa niin? Vaatteet. Mä voisin laittaa tän ehkä. Tai sitten nämä. No, pitää katsoa. Aika mennä nukkumaan. Kultaa, oletko siivonnut huoneesi, kun... Täällä onko mä asuttu? Ei vaan itkin. Mitä? Eikö uudessa koulussa mene hyvin? No, mitäpä se menee paljon kiinnostakaan. Ja meillä on lihaa tänään ruokana. Voit mennä kyllä kaverillekin syömään, jos haluat. Joku tulee. Ei. Mitä avaamaan? Noin! Moi! Mä ajattelin, kun opettaja kertoi sun osoitteen, että haluaisit sä vielä, jos sä siis pääset, niin tulla mun kanssa vaikka ulos tai meille tai teille tai tehdä jotain kivaa. Joo, ihan pikku hetki. Mä laitan mun rusetin päähän. Hei, oot sä itkenyt? On. Ihan pikkusen. Lautsi! Tässä on tää ostaa rihmolla aika usein täällä. Kuulet sä jotain? Joo. Voi ei, toi enteilee pahaa. Ketäs täällä löytyy penkomassa? Luusereita. Pinkit lasit. Mä en ymmärrä, mitä tällainen köyhä roskasakki täällä tekee. Tajuutteko te, että tää on vähän tällainen tyylikkäinen kauppa? Anteeksi, mutta tää ei oo kaupasta ostettu. Anteeksi vaan, mut mikä sulla on päässä? Tää on rusetti. No mitä itelles? Siis rusetit on niin out. Sullakin on rusetit. No kyllä mä nyt nää pienet ymmärrän. Mutta tajuut sä, että tollaset rusetit on niin out. Nyt on muodissa aidot helmet. Lähetään siis sit. Jätetään luuserit omaan arvoonsa. Voi hyvänen aika. Minä en siis todellakaan ymmärrä heitä. Hei, Riina, moi! Moi! Mä en huomannut sua. Mitä sä täällä? Moi! Ai moikka, Raksu! Mitäs säkin? Mä en tajunnut suokaan. Missä te olitte? Tossa vaan katseltiin noita julisteita ja lehtiä. Lehtiä? Muotilehtiä! Sorry. Sorry. Muotilehtiä. Muodissa olisi kala ja... Hei! Hän huijaa. Muodissa on silmälappu ja... mikä tuo on? Rosetti. Tuollainen pikku rosetti. Joo, hei, pitäisikö mun ostaa jotain uutta ja kivaa? Juu, kannattaa ostaa. Mitä täällä on? En mä tiedä, mulla ei kyllä kauheasti oikeesti oo rahaa, mutta sopisiko täällä hattu mulle?
Ei. Pinkki. Ei. Mä koklaan tätä mekkoa. Tääkin on liian pieni mulle. Väärä koko. Minne mä hyppäsin? No mä tuun ihan just takaisin. Mä oon pukukopissa. Onks tää kiva? Se on aika mahtava. Hei, mitäs tykkäät tästä mun korusta? Musta on kiva, mutta mä oon taas sovituskopissa. Pylly kaatuu. En tässä mekossa voi edes kävellä. No joo. No voinhan mä tän ostaa. Osta vaan, se sopii sulle. Missä se myyjä on? Onks täällä? Minä täällä. Joo. Sä oot meidän luokalla. Niin oletkin. Joo, siis mä oon kisatöissä täällä. Joo, mä ostan tän mekon. Okei. Se olisi 50. Okei, ole hyvä. Kiitti. Tervetuloa uudestaan. 50 kibleä. Kamalasti. No, mennään. Niin, no muoti on kallista. Katsokaa tytöt, ketä tuolla tulee. Hello, mimmit. Moikka. Paitsi mulla on Raineri. Mitäs te täällä? No, kunhan lähdettiin hengaa. Mitäs mimmit? Vaateostoksilla. Joo, siis me etsitään Richelille uusia vaatteita. Kaikkea kivaa. Sä näytät hyvältä sussa rusetissa. Joo, hei niin Rachel, haluaisit sä vaikka käydä jossain niinku kahvilla tai jotain mun kanssa? Käyhän se. No, tossa olisi yksi kiva kahvila, niin lähdetkö mun kanssa sinne? Joo. En mä tuu, menkää kaistaa. Näin. Moi Justin. Moi. Mitäs sä? No, en mä mitään, mä vaan, pitäisikö meidänkin mennä kahville? No, mennään vaan. Siis kuinka Rock voi tykätä tuosta uudesta Rachelista? Siis sehän on luuseri. Mä olen koulun kuningatar. Miksi? Nyt minä tiedän. Minä valloitan hänet. Minä saan Rockin siltä Rachelta.